Stina Rautelin, näyttelet Lena Klingströmiä PEC-elokuvissa. Miten olet päätynyt näyttelemään Ruotsiin? Mä tein yhden näytelmän täällä Suomessa ja sitten haettiin Ruotsiin yhtä naista sarjaa nimeltä Radioskugga. Ja ne kävi täällä Helsingissä katsomassa tämän esityksen, missä mä olin, ja niin sitten tykkäs. Miksi ruotsalaiset näyttelijät ovat ammattitaitoisempia ja luontevampia kuin suomalaiset näyttelijät? Onks ne? Siltä tuntuu ainakin. Mä en pysty vastaamaan siihen yhtään mitään. Näetkö tällaista eroa näyttelijätaidoissa? En todellakaan. En. Miten suomalainen ja ruotsalainen tuotantokulttuuri eroavat toisistaan? Mun mielestä Ruotsissa on enemmän rahaa just takana, että pystyy niinku tuottaa rauhallisempaa tahtia ja sille, ja sehän näkyy sitten valmiissa produktiossa. Mikä Martin Beck-elokuvista on jäänyt parhaiten mieleesi ja miksi? Varmaan tämä, jota me tehtiin nyt viimeksi, I Guds namn, koska mä en viitti sitä storya nyt siinä kertoa, mutta se kosketti todella paljon. Joo. Millaista on ollut näytellä Peter Haberin kanssa? Aivan ihanaa. Aivan ihanaa. Se on todella suloinen ihminen, paljon temperamenttia ja rakkautta, ja se sanoo aina suoraan asiat. Todella hauskaa. Asut nyt Ruotsissa. Voisitko palata Suomen näyttelijäksi? Joo, ehkä. Katsotaan. Aika näyttää. Joo. Oletko ajatellut kansainvälistä näyttelijän uraa? Mun mielestä mä olen jo tullut niin pitkälle, kun mä oon mennyt Ruotsiin. Se riittää. Aivan. Millaiset roolit ylipäätään kiinnostavat sinua näyttelijänä? Kiinnostavat roolit. Niillä on jos on niin kuin jotain pohjaa, ja se voi olla iloinen karakteri, mutta siinä pitää olla jotain, mitä mua niin kuin koskettaa, että mä pystyn jotain niin kuin itsestäni löytämään. Joo. Kiinnostaako sinua enemmän teatteripuoli vai elokuvat ja TV? Sekä että teatterissaan tehdään niin eri lailla työtä, ja sehän on suoraa kontaktia koko ajan yleisö, mutta sitten elokuvat taas se on erittäin hauskaa työtä myös. Mä en pysty sanoa, että kumpi on ne on niin erilaisia. Millaisia tulevaisuuden suunnitelmia sinulla on? No, nyt mä oon äitiyslomalla ja sitten me tehdään 2 lisää Beck-elokuvaa, ja sitten mä varmaan vuodenvaihteessa palaan teatteriin.